Haluatko edistää terveellistä elämäntapaa ja tuoda oman alueesi liikunta- ja virkistysmahdollisuudet yhteen paikkaan helposti kaikkien saataville? Fluent Outdoors on kätevä ja helppokäyttöinen liikuntapaikkojen tietojärjestelmä, joka auttaa löytämään kaikki alueellasi sijaitsevat liikuntapaikat ja aktiviteetit. Olipa kyseessä sitten urheilukenttä, hiihtolatu, uimaranta tai vaikkapa luontopolku. Fluent Outdoors kokoaa kaikki tiedot yhteen paikkaan ja tarjoaa reaaliaikaiset kunnossapitotiedot. Fluent Outdoors mahdollistaa helpon ja automaattisen tavan ylläpitää ja lisätä tietoja liikuntapaikoista. Reaaliaikainen tieto voidaan kerätä automaattisesti kunnossapitotyöntekijöiltä, IoT-laitteista tai vaikkapa palvelun käyttäjiltä. Palvelu voidaan integroida kunnan nettisivujen sisälle, mikä tarkoittaa, että tietoa ei tarvitse ylläpitää 2 eri paikassa. Palvelu on suunniteltu myös tukemaan tiedottamista ja viestintää, jotta voit pitää yhteisösi ajan tasalla. Fluent Outdoors on suunniteltu toimimaan saumattomasti kaikilla selaimilla ja mobiililaitteilla. Palvelu on täysin ilmainen kaikille kuntalaisille, kansalaisille ja turisteille, ja se on saatavilla useille eri kielille. Me uskomme, että liikunnan ilo kuuluu kaikille, ja siksi Fluent Outdoors sitoutuu myös edistämään esteettömyyttä ja tasa-arvoisuutta liikunnan parissa. Tuo kuntasi veto- ja pitovoimatekijät kätevästi näkyville yhteen paikkaan ja lähde tekemään liikkumisesta helpompaa ja hauskempaa.